Okei, tässä on Joonas Hirvelä. Tervetuloa tähän varjomeditaatioon. Mä tosiaan lupasin siinä mun kirjassa Elämä on helppoa, että mä nauhoitan tällaisen meditaation. Siitä kirjan kirjoittamisesta on nyt joku 2-3 vuotta aikaa ja mä oon vähän muuttanut tätä mun työskentelytapaa. Niin mä itse asiassa nauhoitin tän nyt uudestaan ja tää on aika erilainen kuin se aiempi. Ja mitä kirjassa neuvotaan. Niin tässä mä vaan keskityn siihen, että yritetään löytää sulle hyvä olo. Mä ohjaan meditaation ja rentoutumisharjoituksia ja näiden ainoa pyrkimys on se, että sä löytäisit nyt rennomman paikan itsestäsi. Ja tämän seurauksena voi käydä silleen, että sä löydät jonkun ajatuksen itsestäsi, jota sä et ole tiennyt, että sulla on. Eli jollain tapaa tätä voi kutsua varjomeditaatioksi, mutta tämä on kuitenkin eri lähestymistapa. Eli yritetään löytää rentous, koska paraneminen on rentouden löytämistä. Ja kun löytyy rentous, niin samalla paraneminen tapahtuu. Ei enää ole se stressi yllä kehossa ja rasitus, niin keho osaa parantaa itsensä. Niin, tervetuloa siis nyt tälle rennolle rentoutumismatkalle. Ja voit aloittaa sulkemalla silmät. Nyt sun ei tarvitse tehdä mitään. Sun ei tarvitse saavuttaa mitään. Ja itse asiassa koko tässä sun elämässäni sun ei tarvitse saavuttaa mitään. Sä oot arvokas ja hyvä just sellaisena kuin sä oot. Sun ei tarvitse saavuttaa korkeata statusta tai rikkauksia, eikä edes rahallista mammonaa. Sun arvokkuudella ei ole mitään tekemistä ulkoisten saavutusten kanssa. Sä oot arvokas, koska sä oot olemassa. Sä voit vähän kuulostella, että mitä siellä sun kehon sisällä tapahtuu, kun sulla on silmät kiinni. Ja muista, että sä oot aina vastuussa sun rentoutumisesta. Mä en voi tietää, mitä kaikkea sulle kuuluu, millainen sun keho on. Niin pidä huolta siitä, että sulla on mukava asento. Ja että jos tulee joku liike, mitä sun keho alkaa tekemään, niin sä voit sallia sen.
mikä vaan tunne sulla on, niin se on nyt ok. Sä voit sallia sen, mitä nyt on. Pitää silmät kiinni ja haistii sisäistä maailmaa. Jos sä voit vaan tälleen sulkea silmät ja rentoutuu, niin se tarkoittaa, tai mä uskon, että silloin sä oot sun pyrkimyksissä, pyrit hyvään ja kaikkien parhaaseen. Sitten jos jotkut varjo-osat ottaa vallan, niin, ja alkaa pyrkimään omaan hyvään, muiden hyvän kustannuksella, niin silloin yleensä käy silleen, että sit kun sulkee silmät, niin ei rentoudu. Mä uskon, että jokainen ihminen, jolla on vilpitön halu hyvään, muiden palveluun, kaikkien parhaaseen, jos tällainen ihminen sulkee silmät, niin silloin rentoutuu. Ja vaan sillä, että sulkee silmät, ei tarvitse muuta. Mutta sitten meillä kaikilla, ihan jokaisella on niitä psyykkeessä jotain osia, jotka ei välttämättä halukkaan kaikkien parasta tai ne pelkää, ne on haavoittunut, traumatisoitunut. Niin välillä nämä osat sitten ottaa meidät haltuunsa ja ne laittaa meidät aika stressaaviin tilanteisiin. Ja tässä voi olla myötätuntoinen itselleen, että se vaan on niin, että meidän mielessä on traumatisoituneita osia ihan kaikilla. Ja että vaikka meillä olisi kuinka vahva pyrkimys hyvään ja kaikkien parhaaseen, niin silti me suututaan ja me ei olla täydellisiä. Ja nämä on just niitä varjoja sitten. Ja mä uskon, että se riittää, että sulla on pyrkimys hyvään. Siihen, että täällä eletään silleen, että me oikeasti kaikilla olisi kivaa ja
pyritään hyvään. Että se riittää, niin kuin, tai että se on tärkeä. Se on yhtä tärkeää, mutta se ei tavallaan riitä, jos ei ole mitään ymmärrystä siitä, että miten sitten kohdata näitä osia itsessä, jotka ei sitten pyrikään tähän. Koska ne on se, mikä aiheuttaa sen stressin ja huonon olon. Niin jos sä huomaat, että sulla on jotain osia nyt itsessäsi, jotka ei sitä välttämättä halua kaikille parasta, niin sä voit vaan se ensimmäisen askeleen, että sä vaan tiedostat ne. Ja se on ok. Niin on mullakin ja ihan jokaisella. Ja annat niiden puhua. Ja ne ei pysty vahingoittamaan ketään, jos ne tiedostetaan. Ja niille sallitaan lupa olla ja kertoa oma tarinansa. Mutta sitten jos näitä pahoja osia, jotka haluaa muille pahaa ja niitä ei kuulla ollenkaan, vaan ne painetaan alas, niin sitten elämä muuttuu aikamoiseksi kärsimysnäytelmäksi. Niin nyt sulla on lupa antaa ihan kaikkeen sun psyykkeen osien, oli ne kuinka pahoja tahansa, niin myös tässä meditaation aikana olla läsnä. Ja jos jollain niistä on jotain asiaa sulle, niin se voi nyt tulla sen kertomaan. Mä kiitän sua, että sä teit tämän varjomeditaation. Jos sulla on vielä jotain osia sun psyykkeestä, jotka haluaa sulle kertoa asioita, niin sä voit jäädä niitä kuuntelemaan. Kiitän sua ja kaikkia sun psyykkeen osia, jotka nyt tällä kertaa tuli tähän meditaatioon mukaan. Ja joo, tää oli tässä ja mä tosiaan oon nyt tässä tehnyt nettisivuja, niin kun ne on valmiit, mä laitan tuohon alle linkin, jos haluat katsoa, että mitä kaikkia muuta mä tässä elämässäni nyt teen ja että löytyisikö niin sulle jotain muutakin kiinnostavaa kuin tämä meditaatio sieltä, niin voit tsekkailla. Niin ei muuta kuin paljon hyvää sun
päivää, iltaa. Kiitos.